Saksan ilmatilassa käy kuhina. Naton historian suurin nopean toiminnan ilmaharjoitus pitää ilmavoimat kiireisinä. Air Defender 23 harjoitus kokoaa 25 valtiota, noin 250 eri lentokonetta ja 10 000 henkeä Saksan johtamiin ilmatoimintaharjoituksiin. Tavoitteena on parantaa liittokunnan kykyä reagoida nopeasti, jos jäsenvaltioon hyökätään. Harjoitusta varten on varattu ilmatilaa Saksan etelä-, itä- ja pohjoisosista. Harjoituksen yhteydessä tehdään myös päivittäin lentoja Itä-Euroopan liittolaismaihin. Especially for me as a young co-pilot, it's a great opportunity to improve my skills and to get in touch with the other nations. So I hope there are another exercises in the future so we can improve our skills and to do another exercises and especially for the air-to-air refueling. Yhdysvallat osallistuu harjoitukseen yli 100 lentokoneen voimin. I think the logistical challenge is one of the biggest things we were trying to exercise and kind of prove our concept of movement, but I think it's gone extremely well. Our global reach and our ability to go anywhere in the world within 24 hours notice, we definitely proved, and we're going to do it again this weekend. Suomi on lähettänyt harjoitukseen 4 Hornet-hävittäjästä koostuvan osaston. We had a great collaboration with all our allied partners here. All the procedures that we used worked perfectly, and we are looking back, or almost back, on a perfect exercise here in the heart of Europe. Toista viikkoa jatkuva Air Defender-harjoitus päättyy huomenna. Harjoitus on suurin koskaan järjestetty nopean toiminnan ilmatoimintaharjoitus.